Tervehdys kaikille vielä. Ajattelin, että pistetään tämän videon puolelle jotain kivaa pelailua äkkiä, kun tuo joulukin ehtii jo tulemaan. Idea tälle syntyi sitten saman tien siitä, että tuossa viime viikolla, tai toissa viikolla, kun tästä ilmoitusta tuli, että tämmönen julkaisu olisi Capcomilta tulossa. Kyseessähän on siis alun perin ollut faniprojekti, mistä sitten vedettiin mattoa alta, kun Capcom totesi, että ei pojat tämmöstä nyt suvaita ollenkaan, mutta nyt sitten myöhemmin näyttikin tälle projektille uudestaan vihreitä valoa ja julkaisivat sitten tämmöisenä ilmaisena julkaisuna se tässä tämän viikon maanantaina, eli se oliko se nyt 17. päivä. Niin, mä oon jo pikkusen ehtinyt tätä harjoittelemaan ihan varmuuden vuoksi, ettei tästä nyt ihan hirveen katastrofaalista pelailua tuu, mutta eihän mun tarvitse tietenkään näitä nyt hirveesti harjoitella. Kyllähän Megamanit sinänsä tuttuja on. 8 bossifightia siis niinku kaikissa muissakin 8-bittisen Megamanissa lukuotta, mutta ykköstä niin tästäkin löytyy nyt vaan. Eri on siinä, että robottien sijasta löytyy nää Street Fighterin hahmoja 8 kappaletta. Ja. Hommahan menee, no emme tiedä tarviiko nyt tietenkään Megamania välttämättä hirveästi kaikille selosta, mutta ideahan on yleensä aina siinä, että pitäisi näitte 8 joukosta nyt löytää yksi semmonen ainakin, mikä hoituisi helposti ihan tuolla pelkällä Megabusterilla. Sen jälkeen sitten järjestään kaikkia heikkouksia käyttää, mitä noilta pomon vastustajilta saakaan power-uppeja. Ja mä tässä nyt muutaman kerran kun on läpi pelaillut, niin mä suosittelisin, että Chun-Li olisi ehkä yksi semmonen hyvä, mistä voi aloittaa. Tai Blanka on myös semmonen, mikä onnistuu ainakin itseltä ihan kätöisesti jo heti ilman mitään bonuksia. Joten mä lähden sieltä Blankasta mielellään liikkeelle. Blankkahan siis ekana kertaa oli tuossa Street Fighter 2:ssa pelaattavana hahmona. Ihan mielenkiintoinen hahmo sinänsä, esiintyi myös tuossa erittäin mahtavassa Street Fighter -elokuvassa, mikä taisi 94 vuodelta tulla, ja muutama kerran on elokuvan kattelu ja naureskellut sille. Siinä kyllä ihan kämpäarvo on ainakin erittäin korkealla, jos ei mitään muuta hyvää siitä elokuvasta osaa sanoa. Kenttä on tämmönen, mitähän tästä nyt sanois, mutta nyt vähän mielenkiintoinen ratkaisu tämmönen määrpistä tommoseen ihme leijuvia robotteja lentelemään, vai onko ne robotteja nyt alkunsakkaan, mutta se johtaa sitten siihen, että tässä kentässä on aika helppo jäädä johonkin tiettyyn kohtaan farmaamaan sitten noita energioita takaisin tai mahdollisesti lisäelämiäkin tarpeen mukaan. No, mä oon yrittänyt joitakin kohtia jäädä sellainen keräilemään just niitä lisääreitä, mutta tulee sen verran huonolla chanssilla droppaa nuo robotit niitä, ettei niitä yleensä sitten lopuksi tullut, mutta energiat kannattaa ainakin, jos on päässyt niin käymään, että päässyt ottamaan tuota hittiä sen verran paljon enemmän, niin just niinku tämmössäkin kohdassa, niin kannattaa jäädä sitten näitä robotteja lätkimään. Saa sitten kerättyä sitä kautta nuo heltit täyteen taas. Sitten vähän ilkeitä hyppyä tässä kentän puolivälissä, tulee Mega Man 1:stä tuo Elecmanin kenttä mieleen, mikä on kyllä kaikkia aikoja inhokikenttä kaikissa noissa alkuperäisissä 8-bittisissä Megamaneissa. Ei oikein se semmonen platformingi toiminut vielä vasta sitten, kun tuolla X-pelisarjassa, missä sitten tuo seinistä pystyi walljumppaamaan kanssa, niin se toimi sillain, mutta tommonen pikkutarkka hyppely näissä 8-bittisissä peleissä, se ei oikein oo mun mielestä tarpeellista. Vähän turhaa osumaa tässäkin ottaa, mutta minkäs teet, se on aina tää kirous, kun pistää nauhoituksen päälle, niin sekään väkisinkin. Vähän valittaisin tämän pelin
kenttädesignista tähän väliin, kuten nyttenkin tässä kohtaa, niin tuo on vähän ärsyttävä mun mielestä, että laitetaan vihollisia ilmestymään tuolta ruudun ylälaidasta silloin, kun siihen suuntaan pitäisi kuitenkin edetä samaan aikaan. Se johtaa vähän turhaan useasti semmoisiin turhiin osumiin, mitkä ehkä olisi voinut paremmalla kenttädesignilla välttää. Ei mikään iso ongelma toki, mutta pistää aina silmään. Tätä tulee kuitenkin aika tarkkaan verrattua sitten noihin ihan virallisiin julkaisuihin, niin tuommoinen pistää mun mielestä aika pahasti sitten läpi se. Kuten niin kuin tuli aikaisemmin mainittua, niin ei ole mitään syytä tuonne bossihuoneeseen mennä ennen kuin näistä vaikka tuo energian takaisin hoitanut täyteen tai vepoin energitkin tuossa tarpeen mukaan kerätä, mutta tähän menee mun mielestä, tämä plankka menee multa varmaan paremmin ihan megabusterilla kuin tämän varsinaisella weaknessillä. En tiedä mikä siinä on, se on vähän se, tähän siis tuo weaknessihan toki olisi ollut tuo dalsimi. Tuli systeemi, mutta kun sen käyttää, niin menettää tuo hahmon hallinnan sitten vähäksi aikaa, niin se pistää mua aina ärsyttää. Mä haluan sen, että mulla on koko ajan paras mahdollinen kontrolli tähän hahmoon. Niin semmonen, mikä hetkeksi jää paikalle kästäämään jotain abilityä, niin mä en tykkää siitä ollenkaan, että tää on just omia, kun voi vetää tätä slidea vaikka tällä ihan pelkällä megabusterilla väistellä vaan. Siinä olisi voinut ehkä sanoa, että siinä tosiaan, jos ihmettelitte mikä oli se toinen mittari tuolla bossilla se heltin lisäksi, niin se oli se, sanotaanko sitä supermittariksi vai revenge-mittariksi vai mikä, mutta se on tämmönen systeemi, mikä tuossa Street Fighter 4:ssa tuli, että se kun täyttyy, niin sitten voi noita tuommoisia superkompoja tehdä, ja plankkallahan se oli tommonen ihan koko lattia meni sähköä, 4 eri vesimeloonit sitten pudotti sieltä ruudun ylälaidasta alas. Se oli aika helppo väistettävä. Hyvä, ensimmäinen bossi hoidettu. Vedetään tähän videoon vielä 3 perään, tehdään tästä tämmönen kolmiosainen sarja. Plankka, weaponeni, weaknessi sitten toimii Rosein. Ja Rosehan oli, missä se olikaan, olisikohan se ollut tuossa Street Fighterin Alpha-sarjassa, mistä mulla ei kyllä minkäänlaista kokemusta, en oo niitä pelejä, Alpha-sarjan pelejä siis aikaisemmin pelannut. Siinä mielessä ihan kiva kenttä tämä justi, että harvoin tämmösiä lentelykohtia tällä rassilla noissa varsinaisissa peleissä ollut, niin tää on mun mielestä ihan just semmoista, mitä kaipaa joltain faniprojektilta, tämmöstä vähän omaperäisempää lähestymistapaa vanhaan konseptiin. Tää on kyllä siinä mielessä tää alkuosa ainakin, niin mun mielestä ihan hyvin suunniteltu. Loppuosa kentästä tästä menee sitten vähän semmoseksi perinteisemmän malliseksi, mutta pisteet kuitenkin uuden yrittämisestä. Mielenkiintoisia hyökkäyspatterneja näillä joillakin vihoisilla tulee tuo Silver Surfer Nessiltä mieleen, siinä taas on vähän samanlaisia no patternit noilla pulleteilla. Semmonen vinkki vaikka tähän väliin voisi antaa, että tää Megabusterin ladattu versio, niin tätä kannattaa ihan vakamissa kunnolla ladatakin aina loppuun asti. Toi tekee todella paljon enemmän vahinkoa tää täysin ladattu Megabusteri kuin mitä jossakin muissa 8-bittisissä megameneissä on ollut. Siinä on joskus huomannut semmonen, että ihan tämmönen peruspulletin räiskiminen on ollut se paras mahdollinen tekniikka, mutta tässä tuo täysin ladattu busteri on sen verran vahvempi, että suosittelen sen aina lataamaan täyteen asti, kun on mahdollista. Siitä ei koskaan haittaa olla. Niin, tästä itse pelistä, vaikka tähän väliin kun meinaan juttu loppu kesken, niin taas semmoista pientä arviota, että mitä mä tästä nyt sitten olen varsinaisesti tykännyt, niin no. Vähän semmoista pientä valittamista olisi tästä kenttädesignista, kuten vaikka tämäkin kohta tässä näin, niin tää on musta vähän omituista, että tässä pystyy hirveästi vaan skippailemaan näitä kohtia ilman, että pysähtyy miettimään mitä pitää tehdä, niin se ei mun mielestä ollenkaan hyvä asia ole. Ja toiseksi sitten hirveästi tulee tämmösiä yhden ruudun
kohtia, niinku tässä näinkin nyt on siinä nyt oli sentään jotain energiaa jemmottu, mutta hirveän monessa kentissä tulee semmoisia oikeastaan ihan tyhjiä ruutuja, mitkä mun mielestä niinku palvelee yhtään tätä peliä, että niihinkin olisi voinut joitakin esteitä tai vastaavia ongelmia kohtia laittaa, mutta sitten tulee just niinku tämmönenkin ruutu, yksi vihollinen, eikä täällä ole mitään muuta. Eikä tää edes scrollaa kunnolla, vaan tää on tämmönen stilliruutu. Aivan omituista mun mielestä, että mä vähän hittän missä, että mitenkä jotkut kentät on mun mielestä tosi hyvin tehty, ja sitten taas siellä joukossa jotain semmosia kenttiä, mitkä mun mielestä yhtään niinku mega menee sovi, varsinkin toi Dalsimin kenttä on semmonen oikein innohokki, että se ei niinku tunnu yhtään semmoselta Mega Manin kentältä mun mielestä niinku mitä sitten ne viralliset pelit on. Mutta tähän näin siis toimii tämä Blankan tuota Tropical Hazardia. Näitä kannattaa kylvää tällä tavalla tänne kenttään vaan ja antaa tuo Rose itse sitten slaidata niihin. Näin. Tota voi myös hyvin käyttää tämmösenä mobility systeeminä tuota Melonia, että jos meinaa hankalaan paikkaan itse asettaa, niin käyttää tuota sitten tommosena lisäboostina tuo hyppyyn, niin sillä pystyy monet eri esteet välttämään. Tätä on kiva myös potkiakin tuolla slaidilla. Tuossa oli siinä Mega Man 8 oli kans se pallo Mega Manin lähti, se oli siinä mielessä toi vähän samaa henkinen juttu, mutta ei semmoinen oma peräinen idea varsinaisesti, mutta yksi suosikin weboinista kuitenkin, vaikka ihan hirveän usein sitä ei tarvikaan käyttää. Sitäkin olisi voinut ehkä vähän paremmin miettiä just sitä kenttädesignia tuommoista kannalta, että niitä voisi vähän enemmän käyttää. No, kaksi kenttää hoidettu ja tässä hetkellä me saatiin sen sateenlaittia äsken, jotenka mennään seuraavaksi Rolenton kenttään. Rolentokin itselle on vähän omituinen hammas, se taisi myös olla tuossa Alpha-sarjassa, jota ei ole tullut pelattua ollenkaan. En tiedä siitä hahmosta se enempää, kun nyt mainitte justiin näitä, että missä nämä hahmot oikein on ollut, niin voisi sitten vaikka mainita sitä, että mitenkä tuttu tuo Street Fighter itselle on, niin no, se on tuota kakkosta tuli silloin jo toki pelattua, kun oli 16-bittiset laitteet vielä kaikkein uusimpia, mutta siihen aikaan oltiin oikeastaan enemmän Mortal Kombat miehet, ei tullut niin paljon pelattua sitten vielä Street Fightereita, ei tullut arvostettua sitä vielä niin paljon, mutta sitten myöhemmin on tullut kyllä pelailtua vähän enemmänkin sitä Street Fighter 2. Se on mun mielestä ikääntynyt paljon paremmin kuin mitä nuo Mortal Kombatit on, vaikka niitä kuitenkin tykkäsi siihen aikaan pelata enemmän, mutta jotenkin mun mielestä vähän turhan kankeita sellainen 2012 vuonna pelattavaksi. Street Fighter 2 toimii kyllä yhä edelleenkin. Sitä edeltä nyt on sitä Street Fighter 1 vai Fighting Streetiksi, kun sitä sanottiinkaan, niin siitä mulla ei ole yhtään minkäänlaista kokemusta, eikä juurikaan kolmosestakaan. Mä jonkin verran turnauksia kattelin kyllä kolmosesta. Tulee varsinkin se mieleen se Daikon video jostain Evo-turnauksesta. Jos ymmärrät, mistä puhun, suosittelen kuitenkin varmasti, kun kirjoittaa Daiko ja Evo-tournament ja Street Fighter 3, niin se on se eniten katsotun videon. Sitä tarkoitan. Samaan aikaan, kun mä keskityn ihan muuhun, niin mä unohdin, että se platformihan putosi mun alta kokonaan pois. Turhia virheitä. Niin. Kolmosta siis vähän turnauksia on kattelu, mutta sitten tuo nelonen, niin nelonen muuta löytyy Xboxille, tai nimenomaan siitä se Super Street Fighter-versio, ja siitä mä oon tykännyt kyllä kovasti, vaikka mä sitä ookaan hirveästi harjoitellut sinänsä. Mulla ei noin tappelupelit tee niin luonnostaan tuo, että mä jaksaisin niitä ihan hampaat irvessäni niin harjoitella, mutta ihan viihtävää hupia on ollut kuitenkin rahaa, ja sitä mitä sitä on pelaillut, sitä anonyymi
henkilö on yrittänyt mulle myös tässä viime aikoina hirveästi suositella, että pitäisi tuota se arcade-versio hommata PClle. Katsotaan nyt vielä, tuleeko se joskus tehtyä. Ehkä ei pitäisi joku fiksulainen ohjaaja, vaan saada ensin PC-käyttöön. Tämä mun 10€ GameStop-ohjaaja, mikä mulla nytkin on käytössä, niin tää ei ihan hirveän vakuuttava olla. Mutta Rolento siis, tää on mun yksi suosikkifightia tässä pelissä. Tää on jotenkin hirveen hauska. Paljon saa väistellä ja mukava haastavakin on. Tähän siis tuo satellatti toimii tosi hyvin, sekä tuo suojakenttä, minkä se tekee ympärille. Sitä kannattaa pitää päällä koko ajan ja sitten ampuu vielä tuota ihan projektileja, mikä siinä myöskin on. Sitä kannattaa myös käyttää. Plus tuota satellatteja voi käyttää myös sillä, että se voi heittää se suojakenttä just itselleen sen ympärille ja sitten vaihtaa weaponia, se ei katoa ne pallurat siitä sun ympäriltä yhtään mihinkään. Rolentolta siis Minesweeper saataisiin, joka sitten taas toimii mukavasti tähän Urieniin. Urien oli ekaan kerran Street Fighter 3:ssa ollut hahmo, mutta siihen tosiaan taas se mun tietämys hyvin pitkälti loppuukin, että se enempää tutkimustyötä en halunnut tehdä asiasta, halusin vaan katsoa, että missä nuo hahmot on ekaan kerran esiintynyt. Enemmän mä Megaman-miehiä kuitenkin on kuin Street Fighter-miehiä. Niin, siitä kun on tullut vähän valitettua tästä kenttädesignista tässä pelissä, niin siitä huolimatta tätä Urien on mun mielestä kaikkein mukavin kenttä. Tässä on kivasti just tämmösiä omia ideoita laitettu. Tuossa on pieni sydänkohtauksen paikka aina, kun näkee vain noin piikit, mutta ei alustoja ollenkaan. Mutta tää on mun mielestä tosi hyvin suunniteltu kenttä, vähän erilaisia vihollisiakin täältä löytyy. Ootapas, kun päästään tästä vähän eteenpäin ja kiivetän tuosta ylös, niin täällä esimerkiksi tulee just tämmösiä vihollisia, mitkä sitten reflektaa näitä projektileja takaisinpäin, niin kuin ootas mä yritän tuossa kohtaa tuolla vaikka näyttänyt. Nekin puolet ollaan takaisinpäin. Mä en ainakaan muista, että ois muissa peleissä tommosia ollut, jotenka pisteet siitä, että on jotain uutta keksinyt tämmösen projektin laitta. Muutenkin ihan overall, niin varsin mukavasti suunniteltu kenttä, tykkään kovasti. Niin sanoin tuossa, että enemmän Megaman-miehiä on kuin Street Fighter-miehiä. Siitä voitaisiin sitten mainita siitä, että toki on täällä ollut mielessä, että jossakin vaiheessa Megamania ihan sataa varmasti tullaan pelaamaan. Se on aivan tyystä mahdottomuus, että mä niitä jossain vaiheessa pelailisi, mutta odotellaan vielä vähän sitä sopivaa hetkeä, että milloin se tehdään. Uskon, että se ihan vielä ajankohtaista, mutta ehkä tuossa ensi vuoden aikana jossain välissä voisi. Musta mennä mieluummin tollain vaan läpi. Ne oli jotenkin vähän huonosti pyöri noin efektit. Niin, jossakin vaiheessa varmasti pelaalla Megamania ihan yllin kyllin, ei tarvitse siitä huolehtia, mutta ei tehdä sitä nyt ihan vielä. Urianin fight on kans tosi hauska mun mielestä, tässä hirveästi saa liikkuu, plus muutenkin mikä on semmonen hyvä asia tässä pelissä on, että nää on mun mielestä nää bossifightit on tosi hyvin tehtyä verrattuna johonkin ihan Capcomin oomiin. Oho, vähän huonolla helteellä lähettiin, niin siinä kävikin noin. Niin. Verrattuna ihan johonkin Capcomin omiinkin peleihin, niin siis Megamaneihin justiinsa, niin sekin on hirveesti ollut mun mielestä semmosia tosi huonosti tehtyä ja tylsiä fightteja, ja varsinkin sitten semmosia, missä tuo bossin weaknessin löytäminen, niin ihan kokonaan lukitteena bossmasterit sitten semmosen patternin, että siinä niinku se kaikki haaste katoaa saman tien. Vaikka nyt mäkin käytän näitä weaknessejä näitä bosseja vastaan, niin se ei silti tarkoita, että noin mitenkään ihan cakewalkkeja olisi, että enemmän damagea ne toki ottaa, mutta ei ne täysin trivialisoi näitä matseja kuitenkaan, ei todellakaan.
se on kanssa, vaikka vähäisillä tota polukoneella pelataan, niin siitä huolimatta noihin on sen verran noita eri tota... miksikä niitä nyt sanotaan? No, kuitenkin näkee tollain bossin liikkeestä jo, että mitä sieltä on tulossa, voi ennakoida hyvin kaikki nuo liikkeet, mitä sieltä tulee, mutta silti on sen verran ketteriä, ettei niitä todellakaan mitenkään helppoa kaikkia väistä. Jos nyt ei yhtään kärryillä pysytte siitä, mitä meinasin. Jos ette, niin ei sitten. Sitten ehkä yksi kans mielenkiintoisimmista weaponeista, mitä tässä pelissä tullaan saamaan, joka on tää reflektori, mitä niillä siellä vihulaisilla oli kentän aikanakin. Sillä on monia hyviä käyttötarkoituksia, mutta ei mennä niihin käyttötarkoituksiin nyt ihan vielä, vaan pistetään tämä video tästä poikki. Jatketaan huomenna noilla neljällä seuraavalla bossmasterilla, jotenka malttakaa siihen asti. Näkemisiin.